Otsikkona on pellon kunnon arviointi perustuen avoimiin datalähteisiin, ja tuossa taustalla mulla on useampikin hanke, missä näitä juttuja on sitten tehty ja tehdään edelleen. Ja saan tuon kauvon vaihtumaan. Eli sisältö lyhyesti, 3 eri teemaa. Peltojen ongelmien tunnistaminen, tai oikeastaan tällaisten ongelma-alueiden tunnistaminen. Toisena sitten omia kokemuksia noista pilottipelloista, mitä meillä on menossa just, että mitä ongelmia siellä on lyhyesti listattuna. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on sitten tuollainen pellon segmentointi, että haetaan sitten sieltä satelliittidatasta tai muusta niin kuin tällaisia alueita sitten, että miten se pelto siellä käyttäytyy. Ja kuten Reetta jo tuossa sanoi, niin otan vähän laajemmin, en pelkästään niin kuin satelliittidataa, eli pyrin katsoa, mitä meillä on lähteitä olemassa, niin niitä hyödyntäen sitten. Ja no miten päästään tuohon peltojen ongelmaan kiinni, niin tuolla on tosiaan erilaisia lähteitä olemassa. Jos mennään tuota koko prosessia, niin tässä on tietysti eri vaiheita. Me ei aina noista avoimista lähteistä löydetä sitä todellista syytä. Me löydetään tällaisia ongelma-alueita, ongelmakohtia, ja siitä tulee niin kuin tällainen jatkojuttu, että pitää lähteä hakemaan sitten lisätietoa kyseisestä kohdasta. On se sitten tieto siellä viljelijällä, tai sitä täytyy sitten maksullista palvelua kautta jotenkin hakea lisää. Ja tätä kautta sitten tunnistetaan ne todelliset syyt, että onko siellä nyt sitten salaoja rikki tai mitä sitten tahansa onkaan. Ja sitten tehdään sitä toimenpidettä. Ja mieluummin vielä, niin kuin, että mennään siihen pitkäaikaissuunnitelmaan tekemiseen, että yritetään niin kuin parantaa sitä peltoa pitkällä aikavälillä. Mutta tuossa noita ilmaisia datalähteitä nyt olisi useampiakin, mutta mä keskityn nyt tuossa niin kuin 4 ensimmäiseen, eli sieltä voisi sitten ottaa vielä säätietoa, ja sitten viljelijältä nyt sitten löytyy varmasti omia datoja, ne on nyt hänelle ilmaisia, mutta hän on varmaan sitten kiinnostunut myös muista datoista hankkimaan, ja esimerkiksi nyt tuosta maaskannerista, niin Naapi oli käsittääkseni tulossa kertomaan sitten viikon päästä lisää. Mutta ilmakuvat, mitä ne on ja miten niillä halutaan selvittää, niin tässä tapauksessa tällä ilmakuvalla tarkoitan enemmän maanmittauslaitoksen toteuttamia ilmakuvia, eli ne on niin kuin lentokoneesta otettuja kuvia. Ja niistä niin kuin halutaan nimenomaan näitä vaihteluvuuksia eri vuosien välillä ja sitten sieltä lohkon sisältä. Ja toisaalta myös sitä toistuvuutta, että miten siellä niin kuin ne samat asiat toistuu eri vuosina. No tuossa muutama esimerkki ilmakuvista. Kelikkoon sopivat ja kasvukausi on tietyssä vaiheessa, niin saadaan aika mielenkiintoisia kuvia. Eli tuossa on tietty kasvuvaihe ja tietynlainen kesä, niin sieltä näkyy itse asiassa noi salaojat todella hyvin. Eli tuolla pystytään esimerkiksi tarkistamaan, että onko salaojat siellä toiminnassa tai niin kuin, että niitä löytyy sieltä ylipäätään. Se antaa niin kuin osviittaa pellosta. Ja tällaisia tiettyjä väriongelmia täällä, että en tiedä tätä peltoa, mutta näyttää ainakin, että tuossa on varmasti tarve mennä vähän pohtimaan, että mitä siellä on. Tässä oikean puoleisella pellolla tiedän tämän pellon jonkin verran hyvin, menen tästä aika usein ohitte, niin kyseisissä tummissa kohdissa niin on aina, kun tulee vähänkin vettä, niin täällä vesi seisoo. Ja tässä on yksi meidän tutkimuspelloista, ja siinä viljelijä sanoi, että täällä on niin kuin salaojat on koko pellossa, mutta kumminkin kun katsottiin niin kuin pelkästään jo ilmakuvaa, niin johonkin ne salaojat on kadonnut tätä loppuosasta. Ja kun tätä nyt sitten katsottiin myös muista datalähteistä, niin samanlaista infoa antoi sitten satelliitti
satelliitinkin antama ilmakuva. Eli siellä toistuu tuolla kyseisellä alueella sama ongelma, tällainen niin kuin värisävyongelma. Sehän ei vielä kerro, että mikä siellä on ongelma vai onko ongelma ollenkaan, mutta se antaa jo osviittaa, että jotain on. Ja sitten tuossa on niin kuin taas sitten satelliittin puolelta sama kohta, niin siellä on niin kuin selvästi kosteus on korkeampi kyseisessä kohteessa. Ja itse asiassa tuo selvisi, että tuossa oli salaoja poikki tuossa kohtaa, eli tässä oli niin kuin todellinen syy oli sillä lailla selkeä kyllä. Mutta ihan pelkästään jo RGB-kuvista saadaan niin kuin aika paljon selville, kun niitä käydään vaan läpi. No mistä näitä ilmakuvia sitten saa? Iso kiitos maanmittauslaitokselle, ne on tehnyt pitkään työtä ja jatkavat sitä edelleen, eli keräävät kuva-aineistoa ja julkaisevat niitä. Eli niitä voi käydä ihan itse latailemassa tuolta maanmittauslaitoksen sivuilta tai sitten on tuollainen tutkimuspainotteinen sivusto, mutta yhtä lailla se nyt varmaan tarjoaa palveluita muillekin, ettei sinne nyt tarvitse sen ihmeempää rekisteröintiä tai todistusta, että olet tekemässä nimenomaan tutkimustyötä. Sitten Google Earth tarjoaa noita ilmakuvia, tosin ne taitaa olla enemmän tuolta niin kuin satelliitin puolelta, mutta joka tapauksessa sekin tarjoaa historiatietoa, että mitä siellä on niin kuin kullakin alueella tapahtunut. Ja sitten tuossa meillä on omassa hankkeessa menossa peltodatapalvelukehitys, että tuossa kevään aikana saadaan noita ilmakuvia sitten tuonne ladattua, aina että kukin viljelijä näkee ne omat alueensa, ei anneta ladata koko Suomen aluetta, muuten on koko palvelu tukossa. No tuossa on yksi esimerkki tuosta latauspalvelusta, eli tuossa on maanmittauslaitoksen sivu, eli siinä näkee tuolta vasemmalta, että mitä kaikkea ilmakuvia sieltä on niin kuin mahdollista pystyä lataamaan kyseiseltä alueelta. Eli näitä ei nyt joka vuosi oteta, toki tuossa on vähän tihentynyt viime vuosina, mutta näillä jo saa niin kuin osviittaa, että mitä siellä pellossa tapahtuu, kun katsotaan pitkällä aikavälillä. No sitten me hypätään LIDARiin, ja mitä se LIDAR on? No se on todennäköisesti ne on tehty nämä LIDAR-aineistot samalla lentokoneella kuin nuo ilmakuvat, eli maanmittauslaitos on näiden takana, ja tällä saadaan niin kuin selville sitten se pinnan muoto myös näiden peltojen osalta, eli noin joka neliölle on niin kuin pistetieto olemassa, että mikä se korkeus on ja luokittelu sille pellolle tai sille kohdalle. Ja mitä nyt sillä halutaan saada selville, niin me saadaan sitä peltojen kaltevuutta selville, kaatoja, mahdollisia valuma-alueita ja sitten tehtyä tällainen analyysi, kosteuskartta-analyysi. Ja tuossa on niin kuin esimerkki nyt siitä simuloidusta, eli kun tulee sade, niin minne se sade tai se vesi siis valuu tuosta. Eli nämä tummemmat alueet täällä on niitä alueita, sitten, mihin se vesi sitten kertyy. Ja täällä on muutamia tällaisia monttukohtia, mihin se vesi sitten jää. Ja tämä on ihan todennettu siellä kentällä sitten oikein toimivaksi. Ja tässä oikealla puolella on sitten taas vähän erilainen kuvaus siitä. Tässä on nämä korkeuskartat vähän tiheämmällä välillä. Ja sitten nuolet taas kertoo, että minne se kaltevuus siinä menee ja mikä se voimakkuus siinä on. Ja värisävy kertoo myös sitten korkeutta siinä. No mistä näitä saa näitä aineistoja ladattua? No se on itse asiassa samat palvelut, eli tuolta maanmittauslaitoksen sivulta ja tuolta CSN-palvelusta. Ja tuossa taas esimerkki tuosta maanmittauslaitoksen latauspalvelusta. Mutta tämä LIDAR-data on hieman haasteellisempaa, se ei ole ihan suoraan sovellettavissa, että sinne täytyy vähän tehdä työstöä, niin siihen on erilaisia työkaluja olemassa, on tuollainen Cloud Compare, ja itse olen käyttänyt Last Toolsia, eli sillä niin kuin pystyn purkamaan sen Last-tiedoston käsiteltävään muotoon, eli tuo Last on itsessään niin kuin pakattu tiedosto, eli sitä ei suoraan. No joillakin pystyy käyttääkin suoraan, mutta yleensä se pitää purkaa.
Ja samalla lailla ollaan tuosta liidarista kehittämässä tuonne kevään aikana sitten palvelu, että niitä näkee sieltä sitten oman peltonsa osalta. Tuossa vähän ekstraa, jos kiinnostaa lähteä tällaisten tiedostojen kanssa leikkimään, niin laitoin sen tuohon, mutta hypätään tässä kohtaa tämä. Kalvot tulee jakoon sitten myöhemmin. Hypätään tuohon satelliittiaineistoon. Taake tulee niistä kertomaan lisää ja tarkemmalla tasolla, joten mä jätän hieman kevyemmäksi tämän. Mutta mennään sinne niin kuin datan alkulähteelle, eli Sentinelin palveluun, eli tuonne EO-browseriin. Eli kuka tahansa voi mennä tuonne palveluun ja katsoa sitten sieltä noita niin kuin haluttua aikaväliä, että miltä haluaa katsoa, ja sen jälkeen tulee sitten näitä erilaisia valintoja, että haluatko nyt katsoa sitten tällaista RGB-kuvaa, eli True Coloria, tai NDVI:tä tai tätä kosteuskarttaa. Eli nämä ei ole suoraan niin kuin niitä, että sillä olisi joku kamera just näille, vaan nämä on niin kuin valmiiksi laskettuja karttoja. Eli toi NDVI kertoo suoraan sitten jo, tai aika suoraan kertoo sitä pellon kuntoa, että miten hyvin se tuottaa biomassaa ja kertoo sitä niin kuin pellon kuntoa myös. Että jos sitä biomassaa ei kasvukaudella kerry, niin todennäköisesti siellä pellossa on myös jotain häikkää. Mutta tämän palvelun kautta voi niinku katsoa todella monta vuotta taaksepäin, että mitä siellä on tapahtunut. Ja aika äkkiä pystyy katsoa, että mitä nyt parhaillaankin on menossa. Eli monet palvelut käyttää nimenomaan tätä Sentinelin dataa. Toki sinne on niinku omat rajapintansa ja noin, että miten niitä pystytään suoraan sitten sieltä latailemaan. Sitten mennään maaperätietoon. Geologian tutkimuskeskus on todella loistavasti tehnyt pitkään työtä ja avannut näitä heidän datoja. Eli me saadaan selville, että miten se kunkin pellon alueella, mitä se niinku keskimäärin siellä alueella on. Aika isolla pensselillä rajat tietysti on vedetty, mutta tämä on erittäin hyvä tällainen suunta siihen, että no onko se pintamaalaji, mitä ja mitä se pohjamaalaji siellä on. No näitä karttoja nyt sitten on saatavilla eri palveluista, eli niitä voi käydä sitten katsomassa. Ja tuossa vähän tilastoa, hypätään se, ettei mene liikaa aikaa. Sitten me katsotaan, tuossa on listaus, mitä meillä on parisenkymmentä pilottipeltoa tällä hetkellä ja todella monta erilaista ongelmaa, niin näitä kaikkia ongelmia me ollaan pyritty nimenomaan havaimaan sitten myös datan kautta. Eli vaikka me ollaan keskusteltu nämä ongelmat viljelijöiden kanssa, niin me ollaan aina haluttu nähdä, että me voidaan sitten datan kautta sitten nähdä se myös sitten myöhemmin. Eli data on se keino sitten tulkita niitä muita peltoja myös, että me pystytään löytämään esimerkiksi jotain vedenhallintaan liittyviä ongelmia sun muita, niin ilman, että me ollaan sitten keskusteltu viljelijän kanssa. No sitten hypätään, mitä ollaan parhaillaan tekemässä, tällaista pellon segmentointia. Eli siinä hyödynnetään tätä satelliittidataa sitten pitkällä aikavälillä, eli otetaan aina se satokausi sieltä kokonaan, niin kuin se kaikki data siitä. Ja sitten miksi me tehdään tätä segmentointia ja me halutaan mennä siihen, että tästä mututuntumasta siirryttäisiin enemmän tällaiseen pitkäaikaiseen kehittämiseen. Eli katsottaisiin joka vuodelta tätä segmentointia, eli miten se pelto siellä niin kuin käyttäytyy. Ja tietysti pitää huomioida, että tietysti nämä viljelijän kehittämistoimenpiteet siellä voi vaikuttaa siihen, että ne huonot segmentit siellä, huonot alueet, ne lähteekin paranemaan, jolloin ei olekaan siellä enää sitten huono segmentin alueella. Ja toki säät on aina se oma tekijänsä siellä. Mutta tuossa niin kuin muutama esimerkki. Tässä vasemmalla puolella on ADV-karttojen segmenttejä. Ja tässä on niin kuin neljä erilaista tällaista vyöhykettä tehty. Ja
Eli tuo ylin on 2018, 2019 ja sitten 2020. Eli suurin osa segmenteissä on aika lailla samoja, pientä vaihtelua siellä on. Sitten kun katsotaan taas oikealla puolella on kosteuskarttaa, että miten se käyttäytyy, niin tiettyjä tällaisia segmenttejä siellä niin kuin toistuu. Eli voidaan niin kuin todeta, että okei, näitä kannattaisi niin kuin seurata. Ja tuossa on sitten tuossa pienellä kuvalla on myös sitten, että miten toi biomassan kehitys on siellä pellossa kehittynyt aina sen satokauden aikana, näiden vuosien aikana. Ja tuossa on sama viiteen segmenttiin jaettu, mutta mä hyppään sen yli. Tuossa sitten on otettu tää, kaikki nämä datat huomioon, eli tuossa on niin kuin noi satelliittipuolen NDV-kartan tiedot. Ja sitten tuossa on tuo 2019 ilmakuva. Ja sitten tuossa on alla nämä segmentit, mitä äsken jo kuvasi. Niin nyt kun näitä katsotaan kaikkia kuvia, niin huomataan jo, että tuossa on niinku todella selkeä jo tuosta ilmakuvasta nähtävissä, että tuossa on niinku jotain siellä on menossa. Sitten tästä ei vielä osata sanoa, että onko se niinku ongelma vai onko se vaan muuten tuota erilainen. Mutta sitten jo NDVistä me nähdään, että okei, että biomassaa kehittyy aika huonosti. Ja yhtä lailla sitten alkaa muodostua tänne niin kuin näihin NDV-karttoihin, tällä, niin kuin näihin segmenteihin, eli kosteussegmenttiin myös. Eli mitä me nyt sitten halutaan näistä segmenteistä, niin tuossa ollaan nyt viime kesänä tehty näille meidän tutkimuspelloille tällaisia seurantapisteitä, eli haettu ne segmentit, ne huonot segmentit, hyvät ja sitten keskimääräiset, ja seurataan niiden käyttäytymistä, eli siellä on kosteussensoria ynnä muuta, maaperänäytteitä, nimenomaan näistä segmenttien keskipisteistä, tai laskennallisista kohdista. Ja tätä niin kuin kehitetään eteenpäin, eli halutaan, niin kuin, että näistä sitten voidaan sitten myöhemmin lähteä jopa tekemään tällaisia vertailuja muihin peltoihin, eli löydetäänkö vastaavia segmenttejä muilta lähialueen pelloilta, ja missä tavalla tuo lajike ja maalaji on samoja, niin saadaanko sitä satopotentiaalia niin kuin mitattua niin kuin sillä alueella. Eli tietenkään se alueen paras pelto ei kerro, että onko se nyt se maksimisatopotentiaali, mutta se jo kertoo sitä, että toi ainakin pitäisi olla mahdollista myös sun pellossa. 20 minuuttia tuli täyteen, joten kiitoksia kaikille.